Yo's up, we're Blind Channel, and if you want to see an exclusive snippet of our new music video We Are No Saints, then click the link and follow us on your streaming service. Radio Rock, We Are No Saints, going down, paremmin sen päästä. Jännittää hallitusta. Kohta kuulla, Harri, onko Play Nappula valmiina? Se on valmiina, kuulla herrojen haastattelu ensin ja sen jälkeen biisi. Mitä tapahtuu? Ensi soitossa, Harri! Okei, tää on tosi hyvä! Kyllä se on näin, että jokaisen itseään kunnioittavan rockmuusikon aamu alkaa lenkillä plus saunalla. Hyvää huomenta munkin puolesta. Mä en oo ihan niin reipas ollut tän aamulla kuin Joel, että olisin lenkillä käynyt, mutta melkein ainakin. Joo, tervetuloa seuraamaan meidän päivää tänään kerran ainakin vähän palavereisiä, ehkä tähän vähän musaa ja sen semmoista. Pysykää mukana. Hyvää huomenta Spotify Suomi. Meitsi on menossa tekemään musaa. Missä muut pojat? Meiltä on tullut myös bändin kanssa uutta musaa. We Are No Saints -niminen sinkku tuli viime perjantaina. Jos et ole vielä ottanut haltuun, niin tsekkaa seuraava storia. Käy kuuntele biisi. Ei se kannata liikaa kävellä kuitenkaan, kun meillä on sitten kuitenkin rankka kiertue tulossa, niin pitää säästää kuntoa sinne. Niin. Palsu, done. Suunniteltiin taas juttuja teidän päämenoksi. We Are No Saints lähti liikkeelle siitä synähommasta, mikä siinä on, mikä mulla oli. Sitten Joonas tuli mun studiolle. Sitten tehtiin semmoinen kertsi-idea ja riffi ja sitten vietiin idea muille jätkille ja siitä se lähti sitten rakentumaan. Totta kai tulee. Ja paljon. Totta kai tulee merchia myyntiin keikoille. Ja uusi fonituotekauppa löytyy linkistä. Käykää tsekkaa. Napatkaa oma. Okay boys, so how many songs will be in album number 4? Album number 4 is gonna consist of 11 songs. Ja seuraavaksi meillä on vuorossa palaveri numero 3. What up, Olli? What up? Katsotaan, jos saadaan joku ylläri teille joulun rundille. Olli, onko yllätys? Whatever that means. oliko vähän jee kesämies? Ja juuri saamamme tiedon mukaan brittien massiivinen rock sound on uutisoinut meidän uudestaan. We Are No Saints -singlestä. Käykää tsekkaa. Okay, what do you have there? We have... What is it? Wild and Pop. Oh, I still have that silver kimono. I'm gonna sell it one day. I think me and Joel got some wine from... What do you have there? Yeah, we got this amazing fan gifts and we found this guy. I don't know, this guy is a fucking alcoholic. It's mine! Hei, kiitos kaikille, että olette olleet meidän messissä tänään. Availemassa panilahoja mukana palaverissa. Me jatketaan tässä kirjoittamalla uutta musaa vielä. Nähdään keikolla. Kiitos. Yeah. Moi. Hei, kiitos kaikille, että olette olleet meidän messissä tänään. Availemassa panilahoja mukana palaverissa. Me jatketaan tässä kirjoittamalla uutta musaa vielä. Nähdään keikolla. Kiitos. Yeah. Tänne meidän WhatsApp.
WhatsApp oli tullut ennen kuutta jo paljon viestejä. Kysykää niiltä tätä ja tota ja tätä. Niin mä mietin, ketä helvettiä, mitä kysyä ja mikä homma. Sitten mä saattaa tajuta, aivan. Some Blind Channel funny. Yle X, we in the house. Hello Suomi, meidän joulurundi alkaa ensi viikolla loppumyydellä Lahden keikalla. Seinäjoen ja Turun keikalle molemmina on enää about 100 lippua jäljellä, joten käy hakee omassa. Kaikki liput linkistä. Thanks, leipääkin. Pysyy riutunut keho hengissä.